kyllä, sillä voi hyvinkin paljon vaikuttaa, ja erityisesti Europarlamentissa se näkyy hirveän selvästi, että onko nyt oikeistolaisen vai vasemmistolaisen vai vihreän maailmankuvan pohjalta, kun siellä tekee valintoja, ja itse asiassa ne äänestysesimerkit, mitä mun nettisivuilla on, niin on siitä hyviä esimerkkejä. Kun Europarlamentissahan ei ole sellaista hallitus-oppositio-asetelmaa, että siellä olisi joku etukäteen sovittu enemmistö, joka ajaa kaikki asiat läpi, vaan se muodostuu ihan asiakohtaisesti se enemmistö. Ja se tarkoittaa, että kun pääsee neuvottelijan asemaan, niin sit se täytyy niin kuin kokea se enemmistö. Ja siinä todella pystyy vaikuttamaan, kun on ystäviä ja tuttavia eri puolueissa, eri maaryhmien mepeissä, niin pystyy saamaan asioita läpi. Mun mielestä paljon enemmän itse asiassa kuin mitä mä koen Suomen eduskunnassa pystyneeni vaikuttamaan. Eli se enemmän perustuu tällaiselle niin yhteistyölle kuin vastakkainasettelulle? Kyllä, joo, mutta semmoinen vastakkainasettelu, mikä on hirveän usein, on se, että on erilaiset firmalobbarit vastaan sitten ympäristönsuojelu tai ihmisten terveys. Esimerkiksi roskaruokateollisuus vaatimassa sitä, että saa jatkaa tämmöistä harhaanjohtavaa terveellisyysmainontaa, kaiken maailman sokeri- ja rasvapommeja mainostaa valheellisin terveysargumentein, tai autoteollisuus lobbaamassa autojen päästörajoja vastaan, tai pankit lobbaamassa finanssimarkkinoiden valvonnan tiukentamista vastaan. Ja yleensä se on aina oikeisto, joka kaikkein hanakimmin kuuntelee sit näitä firmalobbareita. Ja vihreät on ollut ihan johdonmukaisesti ympäristönsuojelun ja ihmisten terveyden ja tämmöisen kuluttajansuojelun ja ylipäätänsä niin ihmisten edun puolella. Aivan.